tässähän nyt tuli talossa asuttua ensimmäiset noin 14 vuotta. Ja tää katu merkitsee sinänsä, että täällähän nyt tuli kaikki sähläykset sählättyä. Tää nyt ensinnäkin oli meidän, tässä oli paljon nimittäin mun ikäisiä kavereita. Ja tää oli periaatteessa meidän niinku semmonen temmellyspaikka ja niinku urheilukenttä. Tässä pelattiin kaikki lätkät ja futikset ja kaikki. Ja sitten näin syksyisin niinku vähän aina silloin täällä varasteltiin naapurin omenoita sieltä sun täältä ja vähän tommoista pientä pahaa niin kuin siihen aikaan tuli tehty, että semmoista kaikkea mukavaa muistoahan täältä on. Veksi Salmi ilmeisesti asui jossakin tässä lähellä vai mitä? No kuule, Veksi on tuossa pari taloa tonne eteenpäin. Ja tällä kadulla kun te aikanaan sitten tapasitte toisenne? Ja... No tällä kadulla ja lähtiin toisiamme turpiin ja kaikkea muuta semmoista. Mitä mieltä sinä olet? Merkitseekö tämä paikka sinulle noin, kun nyt puhutaan tänä päivänä näistä juurista ja tällaisista? Onko tällä enää mitään merkitystä sinulle? No, ei paitsi ne, mitä mä äsken tuossa sanoin, että ne on tietysti mielessä ne vanhat siis semmoiset mukavat lapsuusmuistot. Niin, mukavat lapsuusmuistot, niin. No, jos ajatellaan näin, että kaikki ne asiat, mitä te täällä touhusitte ja näin poispäin, niin merkitsivätkö ne mitään esimerkiksi sinun musiikkiin? Ja kaikkeen tällaisia. Se on vaikea sanoa näin jälkeenpäin, mutta siis nähtävästi niillä on vaikutteita, voi olla jonkunnäköisiä, onkin varmasti. Ja tästä mä sitten muutin tonne vähän matkan päähän tonne niin kuin Lamelitaloon, et en mä silloinkaan kauaksi muuttanut, mutta tohon ihan niin kuin jotain olisiko 500 metriä tästä eteenpäin.